Tämä elämä on liian vaikeeta. Olispa semmonen puliukko era. Semmonen, miksi sitä nimittäis? Ei ole sanoja, koska tänä aamuna oli jotenkin niin konkreettisesti semmoinen ylitsepääsemätön este tuolla mielenterveydessä. Ja ei ne sadut loppujen lopuksi kiitäneetkään apuun. Eli kaikki, mitä mä uskottelin itselleni tahdonvoimasta ja no, se ei pidä täysin paikkaansa, sillä olihan tossa vimmaista taistelua 43 vuotta. Mulla vaan rupeaa olemaan toi tietynlainen terveys niin huono, että ja kun ei se ole kenenkään syy, mä ihmettelen, sellaista ihmistä, joka on syntynyt tähän maailmaan, jolla on vielä huonommat kortit. Eihän me alkujaankaan valittu tätä, mutta sitten kuitenkin pitää elää ja painiskella niiden maallisten ongelmien kanssa. Kehollisten, mielenterveydellisten. Niin sitten on semmoinen, että jotkut asiat ei vaan ole tahdonvoimalla voitettavissa. En siis nyt puhu tästä alkoholista tässä, vaan että jotkut asiat mä annan tahdonvoiman naamion todellisuuspaolle. Siksi mulla on niin suuri tarve jumpata, kun sillä hautautuu hetkeksi kaikki ne oman elämän pysähtyneisyydet. Pakkoajatukset ja umpikujat. Semmosia yksinkertaisia tarpeita mulla on. Haluan vaan juoda kaljoa ja pelata Castlevaniaa. Mutta kun voiko kahden ihmisen välille muodostua edes jotain aitoa, vai onko se vaan, että minä tarvitsen sinua syystä X ja sinä tarvitset minua syystä Y. Ja sitten ollaan niinku rakkaudessa itseemme, mutta jos joku ihminen on silleen, että rakastan sinua, niin sittenhän eihän sitä silloin suljeta kultaiseen häkkiin, vaan päästetään vapaaksi. Ja itselle se oli vähän semmoinen, ei teille tietenkään, te varmasti osaatte olla pyyteettömämpiä kuin minä olen ollut tässä elämässä. Mutta mulle se on semmoinen, rakastan, kahlitsen. Se on ainoa asia, mikä niinku hymyilyttää, on just se ryyppääminen. Ja eikä sekään ole semmoista iloa,
vaan katkeran suloinen jälleen näkeminen vanhan tumman puhuvan rakastajattaren kanssa, jolla on iso matkalaukullinen ongelmia. Ja se matkalaukku repsottaa Sepposen selällään. Ensimmäinen asia, jonka aamulla havahduttuasi näet ja muistat, että ei vittu, mä join eilen. Holy fuck. Meinaa silleen herätä, että ei mulla ehkä olekaan krapula. Ja sit, oho. Niin joo, mähän ryyppäsin eilen aivan. Kauankohan ihmisen puliukkoera kestää? Sille hei, nyt tehdään kyllä kunnolla se testissä Stratos. Mä mokasin se eilen. Jätin sälekkaihtimet auki, tuli semmoinen musta, tumman puhuva video. Niin kauankohan mun puliukkoera voisi kestää, kun nyt on käytetty niinku jumppaa pakenemiseen. Seuraavaksi pitäisi käyttää kaljaa pakenemiseen. Stratos. Fääri. Ja kun ei me olla kovin pahoja, mutta silti jotkut ajattelee, että tämmösiäkin saastoja pitää tässä elämässä elättää. Luulin, että me oltais ihmisrotuna ihan veljiä ja siskoja. Ettei. Kato, pahat kliseet kun tulee päähän, niin ainoastaan viina irrottaa kielen kannat, että niistä voisit jutella vapaammin. Ei semmonen työtön, niin kyllähän se ihan silmittömästi kärsii, ettei se missään vapaaherrailun ihmemaassa ole tämän elämänsä kanssa. Kai sitä vaan haluaisi niin kovasti pelata Castlevaniaa. Niitä on tullut joku 6 tolle pleikkarille. Ja vaikka kaikkihan me tiedämme, ettei se ole totta. Pitää vaan laittaa toi todellisuuspako isommalle vaihteelle. Hurrata sokeasti. Kun oma pinkki Cadillac syöksyy mielenterveyden rotkoon. Ihan perkeleellistä. Thelma and Louise mielenterveyden. Mielenterveyteni ilmentymä. Pakoon pääsee niin kauan, kunnes ei enää pääsekään. Voi kertoa sankaritaruista ja sankarillisesta taistelusta mahdottomia todennäköisyyksiä vastaan. Sitten yhtäkkiä onkin silleen, että oho. Tiesit tämän päivän joskus tulevan. Eivätkös ne olekin tekemisieni seuraamukset? Se on vaan silleen, että joka aamu avaa uuden oven ja ajattelee, että ei siellä ole kolkuttamassa se oman terveyden TV-lupatarkastaja, että kuulimme, että olet elänyt laina-ajalla täällä, senkin motherfucker. Olitkos lainaa? Olitkos laina-ajalla täällä? Why yes, good sir. Saatoinpa ollakin. Mutta se semmoinen tanssia väistely ja
hissuksiin huomiseen eläminen. Ja silleen, kyllä tässä nyt vielä pärjäillään. Sitten lopulta ei ehkä pärjätäkään. Mutta. Ihanasti kävi silleen, että kun mä heräsin yöllä, niin mä saatoin jatkaa nukkumista. Ja sitten mä heräsin aamulla. Nyt on vähän lähempänä toi Alkon aukiolo, aukeamisaika. 07.33. Ja sitten myöhemmin aamulla, kun mä heräsin, niin mä nyt kerron sen valitettavan, että mä olin yrittänyt olla menemättä Alkoon, niin mä olin syönyt pussin Englannilla, kun ei nyt mulla ruvennut hampaita särkeistä taas vähän enemmän. Ja se jostain syystä tuntuu olevan nyt se viimeinen naula tohon mielenterveyden arkun kanteen. Mä en voi olla näkemättä itseäni niiden vahvojen ihmisten silmin, jotka kiristelee hampaitaan vertauskuvallisesti, kuinka sattuikaan, että miksi voi myös sinne hammaslääkäriin, eli kuluta täällä meidän verorahoja tai jotain. Niin. Kyllä vähän pitäisi. Mutta mä en jaksa. Mulla pitäisi olla joku, joka pitää tassusta kiinni. Tosi rohkeita tai semmosia kovia tyyppejä, jotka jaksaa taapertaa tässä maailmassa yksin. Jotenkin warriors. Taas itselle tulee semmosia jotain tuntemuksia, että nytkö tässä jotain. Sitten vaan pakko alkaa ryyppäämään. Sanokaa sitten, kun toi video nauhoittaminen loppuu. Mulla on ollut vähän tämmöisiä ongelmia, että mä en tiedä milloin se 29 tulee täyteen. No niin, kato, toi on just toi, että nythän tää kannattaisikin lopetella tää Uliina-video. Kun eilen, kun me puhuttiin siitä Ikarius Natariuksen kanssa siitä, että tässä mä oon, niin se valitettavasti tarkoittaa sitä, että aina ei pysty nousemaan tehtäviensä tasolle. Ja mun mielestä tätä videota ei ehkä kannata tän enempää pitkittää. Stratos. Niin. Mulla on 2 palaa Stratosta ja mä ajattelin nyt. Kun liven pitäminen on vähän silleen ikävä, kun siinä joutuu kuitenkin sitten. Mä tykkäisin katsoa vaan, tiedätkö, omaa liveä. Täällä oli semmoinen hyvä live, missä oli joku, että lähestytään naisia vesimelo, niin se tuli copyright-ongelmien takia. Ehkä mä vaan rakastan itteeni tai jotain, että vain omat jutut on niin kuin hyviä. Lähestytään. No tossa on toisaalta, lähtisitkö Pave Maijanen?
hauskasti. Tämä on soinut silloin, kun ollaan ajeltu isän kanssa autolla ja siellä autossa. Määränpää on ollut Monni. Jännästi. Ja joskus ajeltiin semmoisen paikan ohi, missä näkyi semmoisen kokon. Että siellä oli kokko pystyssä ja se oli semmoinen... Mitä mä nyt sanoisin? Lapselle se näytti aivan suunnattoman suurelta. Yli. Kohosi suoraan taivaisiin, vaikka se saattoi olla joku 6-metrinen. Vaikea sanoa tässä vaiheessa, mikä on totta ja mikä on make believe. Silloin poltettiin herkästi tupakkaa autossa ja matkapahoinvointi oli melkoista. Puuuus. Motherfucker. Se on hyvä, kun haluaisi olla joku DJ jollain. Kokeellisella musiikilla ja sit on kuitenkin iskelmämiehiä. Popmusiikki. Ja en mä tiedä, mikä osa minusta on totta. Perkeleellisen vaikeeta tää ainakin on ollut. Ja se... Se on ihan normaalia. Kaikki kamppailee. Ei kannattaisi vaan tehdä omasta kamppailusta spektaakkelia, ettei muut joutuisi niinku myötä kärsimään siinä mukana. Ja sit jos ei osaa olla niin hieno tyyppi kuin Jore 1961 oli, että se ei kauheasti näes valitellut videoillaan, niin sit siitä tulee vaan inhottavaa katsottavaa. Se oli semmonen hyvän mielen. Puuhasteli, hitsaili menemään ja välillä tippui kattolamput ja välillä rälläköitiin vessanpöntöstä kakkaseinämiä pois, mutta se ei menoa haitannut. Jotenkin semmoinen hilpeyskänni oli ikuinen. Se on semmoinen hilpeän kännin maa, mikä ei ikinä taukoaisi. Muuten kuin videokuvausten ulkopuolella sitten joutuu niiden kauhujen kanssa tekemisiin. Kova juttu kyllä, niin kuin nämä kaikki vuosikymmenet. Iso juttu. Siinä mielessä, että seikkailuja on riittänyt. Olen nähnyt internetin synnyn ja minä sitä ollut näkemässä, mutta... Ennenhän soitettiin modemilla. Ja kännykässä oli sen verran tekstausominaisuuksia, että 150 merkkiä ja jos oli todella onnekas, niin isot ja pienet kirjaimet erikseen. Ja 2015 vuoteen asti mä kyllä olin jotenkin silleen, että ei älypuhelinta, että ei hittoa, ei älypuhelinta. Mut sit se luikerteli mun elämään. Sit kohta mulla olikin 3 älypuhelinta kaikissa somet ja
itsensä nöyryyttämiset dopamiinin toivossa, hyväksynnän hakemiset ja muu paska. Älytön älämölö siitäkin syntyy, kun tekee Ano ryhtyy kissaksi -tyyppisen videon, missä miu mau mau mau, miu mau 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 mau, niin sekin oli jotenkin ongelmallista. Selvästi mies kärsii. Antakaa hänen olla rauhassa. It is obvious. Stratos, hei. Niin kun mulla ei kahviikaan ja sekunnit vierii liian nopeasti. Nyt varmaan jo 17 minuuttia running time. Joo. Elämänmakuinen liveste. Sekin olisi kyllä hyvä, mutta minä tiedän. Vitsin upea oli tänä aamuna, kun mulla oli tää rätti. Ja sit se oli kuivunut. Mä oon nähnyt tässä, pelkästään tässä asunnossa, tämän tiskipöydän äärellä niin monta taiteellista, inhotti toi sana, kiinhottaa joku taide. Taiteellista kuvakulmaa. Et kun mä vaan laskin sen rätin päälle vettä, pitäen sitä takapäin, niin sitten se rupesi silleen niin muuttumaan kuivasta löysemmäksi ja sen reunoista ja kärjistä rupesi tippumaan vettä. Ja tietenkin mä halusin vaan kastella sen rätin, jotta mä voisin käydä ikuista sotaani sokeritoukkien kanssa. Niitä menee täällä. I'm telling you. Siis silleen kattelee nurkkiin silleen, että tuolla ne taas menee. Huippu, jos näki, olisi vaan pelkkää harhaa. En sulkisi sitä pois tässä elämässä, jossa mielikuvitus ja 33-neliöinen todellisuus sekoittuvat auttamatta tunnistamattomaksi massaksi. Vaikea löytää käsikopelollakaan sitä saumakohtaa, mihin todellisuus päättyy ja omat harhat alkaa. You motherfucker, you. Ja, hei. Tajuuksen muuten, hei jutu. Tää viina on heilikööriä. Tajuuksen. Tää viina on heilikööriä. Voi vain tsettiukot ymmärtää. Niin. Eli elämänmakuinen tervehdys kaikille teille. Vautsi vau, kun me ollaan elossa. Tiedätkö? Aika paljon tippuvia ääniä. Semmosia just, että tosta kattilan reunalta blip. Jostain noin kaikki blipia jutut, ne on jäänyt mulla niin herkästi vahvasti tonne päänperukoille. Elämään siinä mielessä, että varmaan joku on tehnyt niin hyvän elokuva, missä on ollut dip. Dip. Näitähän tulee mieleen vaikkapa Jurassic Parkin mukikohtaus, kun jytyn, vaikka siinä ei nyt suoranaisesti drip mitään. Ja sitten toinen on toi
Itse on niin ihana, kun se alienissä se ottaa sen hatun pois ja vettä tippuu silleen. Samalla koko ajan jokin musta ja tuntematon kosminen kauhu väijyy sinua ja sitten silleen, että holy fuck mama, I just peed my pants. Näillä eväillä eteenpäin kohti parempaa huomista. Meille kaikille iloisuutta toivottaen tai jaksamisia elämän. Ei mitään ohjetta. Se on vähän niin kuin, että avattiin tämä Kindermuna ja sitten sieltä tulee kasa niitä tavaroita, mutta ei mitään ohjetta.